Yleisö lupaa vain seuraamaan tänne Raune ja Petrolin päin. 50-vuotiaan Mörkölajurin lavalla. Ja nyt pitää olla kyllä jo raikuvassa. Viimein mies laulajat ja täällä Raune ja Petrolin. Ohtorikana suona. Ja vielä tulee. Yksi kappale otetaan vielä aina. Järjestäytymään ja tuletta sitten tästä näyttelyalueesta. Siis tämä paraati liikkeelle. Anteeksi yleensä, siellä oli pikkuisen ruuhkaa tuolla ja nyt se lähti tuonne ajaa tuolta maantiehtokentän kautta. Ja nyt saadaan traktorin liikkeelle, niin ei tapahdu ylikuumenee. Nämä traktorimiehet on varmaan mainioita, niin kyllä tämä kestävät. Ja hyvä yleisö, antakaa aplodeja näille mainioille.
tavallaan vuoden kuluessa Heikki nousi Suomen kolmannen yleisimmän traktorimestaruuden. Ja siis yhdessä maataloustiedustelun mukaan vetoreita oli työkäytössä kolmannen. Valmennet osaavat kannattaa muistaa, että niihin aikoihin ei ollut voimassa tai hyväksytty mitään niitä kansainvälisiä standardeja noiden traktoreiden ja niiden osien mitoituksiin ja rakenteisiin. Ja siitä syystä työkoneet piti yleensä hankkia sen mukaan, mitä merkitsi kokoinen traktori oli käynyt. Ja kun valmentajat ruvettiin oikein teollisesti valmistamaan ja haluttiin markkinoida, niin sitähän piti erikseen sitten saada myöskin soveliaan työkoneen. Valmet teki yhteistyösopimuksia sitten muuten kotimaisen valmistajien kanssa niin, että pitkät valmistui ne haurat ja sitten värtsyä. Konepajoilta saatiin häkeen, mutta tämän liittolaitteen kanssa olikin niin, että semmoista valmistajaa ei Suomessa löydy. Joten Kouluvan tehtaava on myöskin valmistettu sitten noin liittolaitteen näin liittovalmisteen. Tosin se itse teräosa, se on kyllä ränsäksessä hankittu, mutta muuten mallia Kouluvan tehtaava. Näin nämä tarinat kertovat, että tuli hieroja, että tulee myöskin legendaarinen merkki ja varsinkin tämä 3-5 sitten Harvinkin jälkeen, sen Perkunan jälkeen on ollut oikein matkaverkkoisesti, niin siitähän tuli suosittu traktori. Traktori tuolla Lantti-Kuusikko alussa, tässä on aika 35 ja tuolla on sitten vähän problematiikka. Ja arviointi, että mikä on ollut onnistu meidän konekauppa, mitä se paras kone on. Näköinen oli sitten se Buster 4. Niin taas Suomessa oli
olennaisesti minä olen ottanut tietoa, että niitä on koottu Porvoosta pitkästä. Tuossa on sitten tämä Hallin Halmeri, eli meillä päin sanottiin Kalli Jalmari. Eikö se ole Kallis Jalmari? Siellä on konttuhauran perässä ja mahtava tyyppinen. Minkä verran näitä Hallin Halmerisejä tuottiin traktoreita tuolla? Maansiirtokoneitahan niitä on. Vuonna 1938 on aloiteltu hallitsemaan tuottia. Ja ellei niitä sotavuosia olisi tullut väliin, niin ken ties hallis olisi yleistynyt. Mutta sittenhän kävi tosiaan niin, että sotien jälkeen amerikkalaistraktoreita ei saatu suoritteita ollenkaan. Ja ne vähän dollarin aluta, mitä oli käytettävissä, ne haluttiin käyttää juurtoinen maanpuolustuksen Suomeen ja pyörätraktorit tuoda Euroopassa. Niin tähän se hallitsi juttu kaatu tai kiipui, koska ei ne englannissa valmistettu tiedotvehkeet eivät mennä. Sitten mä katsoin.